No. No niin, me tarvitaan taas käydä, että yksi äijä. Niin tässä on. Mä ajattelin, että hoppaa tämän ottaa. Niin. Pasi S, pato S. Siihen S. Kyllä. No, S jo siihen. Sitten anaakkes. Sitten hiccup highs. No. Tehdään se, että ootte mie kauemmas kumpi kumpi. Mistä hikkasi ässä? Patoa lopu vähän vielä ässänä tuohon. Pato S, pato vielä S.